Markus tässä taas morjessa. Taas ollaan Ylläksellä pyöräilemässä. Tällä kertaa olla yksin. Täällä on Hilve ja Jussi on mun matkassa. Ja Jussihan on siis minun kollega, eli eläinlääkäri. Et jos lähempänä kuin Ylläs, niin koiralle käy jotain, niin kannattaa mennä Joensuuhun. Lähdetään menee. Ei oikeastaan kannata mennä tuota reittiä. Niin. Tuossa on se yksi tiukka kuuru. Niin onkin. Niin. Perhanan jää. Joo, Okei. me tultiin sitä. Viimeksi oli vielä ihan jees, mutta ei se nyt ole. Se on mennyt jo aika jäähän. Joo, no menemme pyörätietä. Jees. Se on se kuru, mikä me mentiin pari päivää sitten. Joo, juurikin se. Joo. Siinä on meidän aika jyrkkä kyllä se mutka. Se on että tosi jyrkkä se ala. siihen kun tulee silleen niin kuin liukkaalla, niin... Joo. Nyt on koeajossa Silverback. Joo, se oli joku saksalainen ja tuossa kehu, että se on niin kuin eniten tuntuu maastopyörältä, että kommentoit nyt sit minkälainen on. Elikkä... Joo, tässä on ilmeisesti pikkusen niin kuin pitempi tommonen sporttisempi, maastopyörämäisempi geometria. Joo, sehän on se tunturi, niin se on vähän semmonen pystympi. Tää on kai tämmönen niinku pitkä, mutta tää on inasen pitkä mulle, kun mä oon tämmönen. Tää olisi varmaan sulle hyvä, mutta tulee silleen liikaa painoa välillä laitettu eteen, mutta sitten taas alamäissä niin ihan loistava. Joo. Tässä on ehkä semmoinen niinku kaupunkipyörän tuntu tässä fillarissa. Tää on mummon pyörä, pystyasento. Tää on hyvä. Joo, mutta sille taas sitten niin on kivempi pidemmän matkaa, jos tuolla ajelee tasaisia polkuja, Kyllä. niin se on kyllä siihen kiva. Nyt vähän ajetaan pahennusta ja mennään, on tässä yhteiskäyttöalue alkaa jo tästä. Joo. No on tää kyllä, ainakin latu on pehmeä. Tuolta olisi tullut toi reitti tähän. Haluatko mennä toiseen? Ihan sama. Joo, on tää vähän haasteellisempi nyt. Ne on käynyt just silleen, että on satanut vielä lunta sen jälkeen, kun ajettu tää. Pääseekö se Hilves? Onko sulla Markus nastat? Ei. Joo. Nyt olisi kivat. Otetaan vähän. Joo, ja on tää vähän haasteellinen nyt. Pitää löytää oikeat tehot tästä, ettei polkaise liikaa. Joo. Eko tai kakkonen korkeinta. Taas se menee. Tässä on nyt ihan oikea hankirallin meininki. On! Ja hyvä, että lähdettiin tähän suuntaan. Olisi ollut aika kova ylämäki tulla tällä kelillä. On tässä ajanut 1 tai 2 pyörää. Joo. Täytyy katsoa sitten tuolla kylällä, että mitä akut näyttää. Tää meinaa vie aika lailla. Joo. Mitä avustusta sä yleensä käytät tämmöisessä? Onko siinä taitaa olla kans 3? Tässä on 3, niin mulla on siinä keskimmäisellä. Joo. Mut mä oon säätänyt näitä silleen vähän oman mielen mukaan. Alright. Hop. Aikas liukasta. On. Joo, ihan on. Mä jotenkin ajattelin, että se olisi ollut niin lumisateen jälkeen, kun ne on ajanut tän, mutta Niin. siihen on tullut toi muutama sentti. Joo, tää tekee hirmuisesti siihen. Kyllä. Oh, joo. Kokeile, jos ajat pikkasen kovempaa, niin se saattaa olla helpompi. Okei, tää on koko ajan poikittain Joo, tässä. just se, sit kun sulla on vauhtia, niin se niin menee ton lumeen läpi siitä. Sitten jos menee liian hiljaa, niin sit se alkaa sutimaan. Joo, ja sitten kun sä käännät rengasta, niin se pettää siinä ja sit se et nouse siitä ylös. Joo, se on niinku hitaasti ajaminen on vaikeaa. En mä usko, että se kuule siitä on kiinni. Mä en vaan uskalla ajaa mieluja. Onpahan vain haasteellinen keli. Ei mennä yhtään pitää. Vähän vauhtia, vähän ylämäkeen ja On kyllä. Joo, tää pettää just sen 5-10 senttiä pehmeitä, niin se semmosina palasina Joo. tosta antaa periksi.
Kyllä. No, menee urheilun puolelle. Joo. Oh. Aika teknistä. Jos yhtään niinku jarruttelee, niin on heti poikittain. Joo. Joo, kannattaa kyllä, varsin etujarrua ei juuri kannata käyttää yhtään. No ei juuri. Onpa erilaista kuin... Eikö aivan niinku tää Ihan pohja eri ratkaisee laji. täysin? Ihan eri laji kuin pari päivää sitten. Joo. Onks ne ajanut näitä reittejä missään täällä nyt? Mitä? Onks näitä lanattu näitä reittejä Tää missään? on katsottu vähän ennen 11 illalla. Okei, mutta tänään ei oo. Tänään ei oo. Eli yönä tuiskuttanut. Et sen jälkeen on tullut vähän tätä tähän lisää. Että Joo. kun ei olisi tullut, niin nehän olisi ollut ihan hyvät. Mutta nyt on vähän haastetta. Ja kun saa tommosen 13 kilometriä tunnissa vauhtiin, niin sit tää menee. Niin. Joo. Tuolta päin kun tulee, niin tää on vähän vaikea huomata. Tää ei näin päin, tää ei ole mikään ongelma. Tähän minkä toi jatkuu. Kyllä. Väistäpä se tulee hiihtäjä. Joo. Tai mä väistän itse asiassa. Varo, hiihtäjä tulee. Tää on kuin pukitteleva hevonen koko ajan. Niin kuin. Joo, täällä on niinku... Koko ajan vaan, niin kun rupeaa pukittelemaan, niin pitää vaan polkea enemmän. Joo, ja sitten semmonen niinku yrittää tasaisesti lisätä sitä vauhtia. Niin Joo. sitten se... Joo, se on, jos on liikaa, mä ainakin huomasin silloin siellä kilpailulla, että jos on liikaa avustusta ja liukasta niin, ja liian pieni vaihde, niin sä jäät vaan sutiin. Joo. Ja sit pitäisi vähän niinku tunnustella sitä, että Joo. mennään vähän niinku autolla liukkaassa, että jos sä painat kaasua kunnolla, niin sä jäät siihen kaivamaan. Joo. No, mutta se on... Mutta onneksi ei lähdetty kiertämään Yllästunturia, kun sitä ei ole sitä sieltä tuohon Tunturijärvelle niin ajettu ollenkaan. Se olisi mennyt kävelyhommat koko matka. Ja... Yes, sitten ei kun tuon mäkeen. No, tässä onkin kunnon ura. Hyvin meni. Joo. Eli tässä nyt mennään siis Tunturijärven suuntaan Kellokkaasta ja sit siitä käännetään tonne Velhonkodalle ja Velhonkodalta sitten tuohon kylälle ja sit katsotaan, että mitä kello on ja paljon meillä on akkua. On mielenkiintoista mennä toi alamäki tonne Velhonkotaan, että se on tämmöstä pehmeitä. Toivottavasti siinä olisi ollut vähän enempi kulkijaa kuin tässä. Niin jos siitä sitten olisi hippasen pitoa. No niin. Paikoina nämä lähtee Kyllä. sivuun. Mutta tuossa tasaisella oli kyllä nyt vähän helpompi mennä jo, että Joo. kun saa piettyä vauhtia. Että Joo, se vaatii pikkusen tässä. heti kun hidastaa, niin tulee Näin on. heittoa. Ja sitten talvella tää on kiva, että jos toi nyt lentää, niin ei se muuta kuin nousee ylös. Niinpä, joo. Ei tuolla käy Oikein mitään. paksu pehmeitä lunta, niin saattaa joutua jossain vaiheessa vähän tekee töitä, että saa kaivettua itsensä esiin. Silloin ennen kuin meni plussalle, niin silloin se kun oli metrin verran sitä semmoista niin aivan pehmeitä, niin sieltähän sitten saa tulla.
Miltä tuntuu? Vaikeeta. On se niinku, On vaikeeta. lievästi sanottuna voisi olla teknistä. On. Eihän tässä onneksi satu kun kaatuu, mutta Joo, se sitä mä sanon, että Joo. tonne kun menee, niin ei se kipeää tee. Että... Mihinkäs me tullaan? Tullaanko me nyt niinku Me tullaan niinku Tunturijärven, Joo. tai käännytään just ennen Tunturijärveä alas sinne Joo. Pellonkolle. Sitten on sitä alamäki, toivotaan, että sitä on kulkenut vähän useampi. Mutta hanget on pehmeät, eihän se. Mut jes. Tuolla oli tuolla kiilopäällä, niin puolet tästä vaan sen reitin leveys. Joo. Tää on silleen hyvä, että täällä on sitten, nyt kun näitä on vedetty paljon, niin se mikä on tuo reitin leveys, niin se kantaa. Joo. Et niinku välillä sit, jos tuntuu kovinkin liukkaalta jostain, niin mutkassakin, niin ei kannata välttämättä mennä ihan keskeltä. Että voi ottaa sit, jos siinä on tehty valli, niin sitä voi mennä sitä vallin päätä, se pitää paremmin. Okei, joo. Eli kun tuossa ihan keskellähän on aivan jäine. Niin sitten jos menet sitten niinku mutkassa, niin sä voit ottaa sitten vähän vastua sieltä, niin se ei uppoa. Paitsi sitten yhdessä kohtaa tai kahdessa, mutta lähtökohtaisesti ei uppoa. Joo. Ja se on näköjään vaarallista ottaa tukea tuolta hangesta, kun se upottaa myös niinku jalalla. Joo. Niin. Noniin, sehän lähtee. Tämähän onkin kiva mennä tämmöistä lievää kevyttä alamäkiä. Tässä ei haittaa vaikka vähän tätä pehmyyttä. Ihan on ajokelpoista. Se tuli lumipesu. Joo, näin se onnistuu. Just, kyllä onkin mukavaa ajaa, kun niin hyvin pitää. Nää on jos rohkenee mennä ihan tähän niinku tän kelkan jalaksen jälkeen, niin siihen reunaan, niin se on helpoin. Niin on siis Se tossa. on kova ja sit siinä ei oo menty. Joo, mutkassa kun menee, niin se on kyllä. Ootko säkin käynyt pöpelikössä? Oot käynyt. Kävin. Joo, pyörä kaatui mun päälle, niin mä en meinannut päästä pois sieltä. Joo, mä kävin kokeilemassa kuin syvää toi hanki on. Joo, se on se lumiturvallisuus. Joo. Joo. Mutta se ei se mitään, siinä näitä ei satu kun sinne menee, että voi ottaa sille. Kiitos. Kiitos. Siinä oli 2 ilman sähköä liikenteessä. Mä en kattonut, kun on siinä on polkemista. Joo. Siinä oli tyttö kanssa vähän ilmeisesti haasteissa. No kyllä tuossa sanotaan, että jos tuon mäen on tullut tuolta ja se on ollut tämmöstä, niin niin ilman sähköä vielä, niin kyllä siinä niinku tiedät polkenees. Kyllä. Tai todennäköisesti kävelee. Joo, siinä on saanut niinku 2-3 kertaa polkasta ympäri kammet jo ennen kuin on liikkunut mihinkään. Kyllä. Mä juttelin sen naisen kanssa tuossa just sanoin, että samanlaista on se toinen. No miksikään ei olisi, se on samaan aikaan vedetty. Tai itse asiassa vähän huonompaa, kun siellä on kävelty niin paljon. Niin... Joo.
No mutta katsoo, niin sitähän ei tiedä, kun se on alaspäin mennessä, niin Niin. se on niin kuin eri juttu mennä alamäkeen. Että kun... Onko se helpompi? No mun mielestä alamäki on yleensä aina helpompi tämmöisellä liukkaalla. Joo. Kun sitten siinä on se, että kun siinä alamäki, siinä on tehty nuo kallistukset, niin Niin. ne pitää siellä reunalla, että sä saat niinku Joo. nojattua niinku suoraan sinne päin. Että se on. Joo. Mikä oli radikaali juttu, minkä tajusin tuossa jonkin verran, en ole paljon maastopyörällä ajanut, mutta se, että hirveän iso muutos oli se, että kattookin ei katokaan ihan eteen, koska me tein se virhe, me katoi eteen. Joo. Me katoi koko ajan, että sit se ei pysy siinä uralla. Pitää katsoa 5 metrin päähän ja luottaa, että sä pysyt siinä niinku. Kyllä, juuri. Pyörä menee, sä vaan ajat. Joo. Joo. Vähän sama kuin sanoin eilen opessa tuolla noita laskettua metässä, niin älä kato puuta, kato puusta ohi. Niin. Joo. Et sä lasket sen puuta Joo. päin mun. Joo. Koska Kyllä. sitten menee poikittais, koko Joo. ajan tuijotat sitä Joo, niin sä rengästä katsot, se on sinne Niin, lähellä sitten. joo. Ja sitten kun sä katsot pidemmälle, niin sitten asento on niinku jo Kyllä. parempi kyllä. ja silloin se sitten niinku pysyy paremmin Niin siinä on tuossa urassa kun menee siihen, joku kun on vähän lipsahtanut, niin sä lipsahdat kanssa. Mutta sitten jos pystyy ajamaan tuossa on niinku tyhjällä, niin koska tää on niinku kova, tää reitti on kova niinku reunaan saakka. Niin. Niin siinä sitten on hyvä. Ja jossakin kohtaa mä tein niin, että yritän mennä sille aina niinku Joo. ulkokurvin kautta sieltä, niin siellä paremmin kestää. Mutta kun ne puut on lähempänä tuolla reunassa sitten. Niin, ne on. Ne on tietysti niin. Mutta hankikin on lähempänä kaatua, että Monta Olisiko tässä muutama useampi mennyt tästä? Joo, toi oli vähän parempi kuin se, ihan kuin se taas lanattu. No siihen kato osui just joku ajanut kelkalla sieltä. Joo. Oli hetken matka ajanut tosta. Hyvin hitaassa vauhdissa se on vaikeampi pysyä pystyssä. Näin on. Tosin sitten kun niin menee kovaa ja lentää, niin sitten lentää kauemmaksi. Pikkuisen riski kerran siinä, vaikka kuinka olisi Niin. pehmeä hanki. Niin. Joo, mutta onneksi on kuitenkin se metrin verran lunta. Joo, joo. Aika harvassa kohtaa kivi tulee vastaan. Menikö taas? no kun mä yritin ottaa nyt sitä ulkokartien puolelta, Mut mutta ei ei onnistunut. sit se rupesi vikuroimaan. Joo. Sun pitää ottaa lisää vauhtia. Se vain valitettavasti on näin. Ja pyörähän haluaa pysyä pystyssä, mitä kovempaa se menee. Ja heti jos on liian vähän vauhtia, niin se alkaa se Kyllä. vikuroimaan enempi. Jos on kovempi vauhti, niin se menee niinku pienemmästä pöyssystä läpi. Jos olet hyvin hitaasti meet, niin se ajaa aina jokaisen niinku kolon, mikä sieltä löytyy. Tässä näyttää niin kuin olisi mennyt pari henkeä enemmän, niin joskus tässä olisi vähän... Mä en tiedä, onko se parempi vai helpompi, kun sitten on noita No se uria näyttää, että taas tässä on enemmän. leveämmin näitä jälkiä, että todennäköisesti teoriassa helpompi. No perhana, kun ei meinaa lähteä. Taas. Ei pitäisi katsella taaksepäin. Hyvin menee. Joo, kyllä. Tää on musta parempi ajaa nyt tää kuin toi. Joo, on vähän. Et jotenkin tasaisempi. Kyllä. Mutta se, että pakko olla vauhtia, että muuten... Ai perhana. Jos tämmöisellä kelillä tuutte tänne, niin yrittäkää vaan pitää riittävästi vauhtia. Jos menee liian hiljaa, niin muuttuu kyllä tosi vaikeaksi. Sä olit kanssa lunnin hoitanut. Joo. Joensuussa se hoidettiin poliisihaulikolla. No se on, kato, kun jokainen tekee mitä osaa. Nehän kuskaa niitä mulle yleensä aika usein ja siinä poliisissa varsinkin, siis mua harmitti vähän poliisin puolesta se, että
siis Joensuun poliisissakin keskimäärin on erittäin niin kuin asiallista ja nimenomaan ne olisi tämmöisiä hommia tekisivät tietenkin paljon mieluummin kuin niitä omia muita paskahommia. Niin se oli mun mielestä ehkä vähän jopa aiheeton niin kuin huono maine niille, mutta koska ne kiitettävällä lailla mun mielestä toimii muuten. Joo. Se oli vaan vähän silleen, että osui väärä partio siihen. Ja aivopieru joku mikä lienee. Että Oliko hyvät chikaanit? Joo. Hyvä. Välillä on jopa semmoinen hallinnan tunnekin tässä. No niin. Joo, ei se muuta kuin vauhtia lisää, niin hallinnan tunnetta on sitten niinku siihen viimeiseen hienoon lentoon saakka. Hallinnan loppumiseen asti. Joo, siihen saakka on hyvä hallinnan tunne. Joo, ei paljon juttua tässä nyt, kun on niinku tää koko ajan keskittyä, miten tää menee. Että jos ekaa kertaa tosissaan lähdette tähän hommaan, niin kattokaa, että noin ei ole satanut lunta sen jälkeen, kun on reitit rajattu, koska on hippasen haasteellisempi. Jaha, täällä on nyt näitä kävelijöitä. Niin. No johan nyt on mielenkiintoinen. Yhtäkkiä siihen saakka oli kävelty ja sitten käännetty takaisin ilmeisesti. No en mä tiedä, onko tää nyt huonompia ja tuntuu, että ehkä vähän paremmin pitää. Tässähän on nyt niinku laajemmalta talsittu toi lumi tosta rikki, niin, ja se on kuitenkin kova pohja siellä alla, niin tässähän on ehkä jopa parempi ajaa kuin mitä oli tuolla äsken, kun se lähti ihan vain niinku... Toni! No, tulipahan sanottua nyt. Se oli tyylikäs. Eikö ollut? Ihan kuin saisit tarkoittanut. Joo. Tai pitääkö saada aina näille videoille vähän jotain actionia. Jos ei oo niinku mitään, niin... Oh. Just sanoin, että tossa paremmin pitää kuin nyt kun tuossa näitä kävelijöitä on ollut. Mutta ei se sitten just siinä kohtaa pitää. Joo. Se oli kyllä muuttu paremmaksi. Se on jännä, siinä kävelijät oli mennyt niinku jonkun matkan ja sitten ne oli niinku, että takaisin. Ne on ilmeisesti luovuttanut. Joo, mennyt liian pitkä matka. Niinpä. Mutta on siltä kieltämättä, on sitten vielä matkaa, että lyhyempi tässä Velhonkodalle on. Niin. Tätä kautta tuonne Äkäslompoloon kuin tätä yläkautta. Nyt ollaan semmoisessa paikassa, kohta ei ole paljon muuta kuin laskua. Nyt pitäisi mun laskujen mukaan loput olla niinku... Mitä? Loppu pitäisi olla pääosin laskua sitten. Et nyt ollaan niinku sillä, että toivotaan, että pitoa riittää. No niin, nyt lähdetään alamäkiä sitten tonne Velhonkodalle. Katsotaan minkälainen on ja kuinka monta kertaa ollaan pöpelikössä. Mukavan tuntune. Joo, ei voi tätä mäkiä vetää ihan samaan tahtiin kuin normisti voisi. Mä en koskaan mennyköhän alaspäin, on mennyt aina vaan ylöspäin, mutta sitä jos viime viikolla mennyt, niin olisi sanonut aika kovaa yritottaa, nyt ei uskalla, kun lähtee rengasta alta. Se on koiruksia.
Ei. Ihana. Siinä oli kunnon lipat meikäläisellä. On muuten semisti liukas tää. Joo. Voi perhana! Ei ehtinyt korjaa. Ei. Lähtee niinku heittämään. Tää täytyy kyllä tulla vetämään joku päivä sit sillä lailla, että olisi kunnossa tämä mäki. Nyt on kyllä vähän tämmönen jänniä hetkin. Joo, oli aika liukasta. Joo. Mä olin ihan siinä. Niin sä kävit ihan pöpelikön puolella? En käynyt, mä kaaduin tähän. Mä Joo. pääsin saman tien ylös siitä. Joo. Mutta tein just sen virheen. Tai en mä ihan varma, mä muista mitä siinä tapahtui. Mä oon yrittänyt pitää vaan takajarrulla pientä kontrollia, kun ei sitä paljon tarvita. Mutta taisin Joo. painaa pikkusen etujarruja saman tien. Joo, ei toi ei pidä yhtään nyt. Ei. Et silleen, että mäkin kun kokeilin, että miten se ottaa vähän vauhtia ja yrittää ottaa tuolta, niin kyllä muuten vain lähtee alta pois. Olisi pitänyt alkuviikosta käydä ajamassa tähän suuntaan, jos ollut toista. Joo, kyllä. No, Ja näin. silloin se ei haittaa, vaikka jos sä näet sen, mistä kohtaa se on liukasta, voit valita sitten sen. Kyllä. Kun se ei koko leveydeltä ei kuitenkaan ole. Niin. Joo. Aika hyvin näyttänyt syövä nakkua toi. Joo, tässä on iso. Mä tosin vetäisin kyllä sen mäen ylös sinne Niin, pohjille. se vetää. Mutta se et huomaa tuossa noin verrattuna normiin, että tulee noita sutasuja niin paljon. Että Joo. on pikkasen liukasta. Näetkö kun mä otin lipat? En. Etkö? En nähnyt. Aa. Missä kohtaa? Sä olit joku 50 metriä mun takana, mä nousin äkkiä pystyyn, Joo, että joo. et tuu niskaan. Joo, okei. No ei ollut Joo, mä kaaduin ihan tähän, että mä en mennyt tonne lumihangen puolelle. Joo. Mulla on tämmöisiä taktisia nämä kaatumiset enemmän. Joo. Joo. Joo, mä tässä kanssa niin silleen, että yritin kokeilla vähän enemmän vauhtia tuolta noin. Ja Niin. ei pidä yhtään. Joo. Ei, niinku, nyt pitää mennä vaan varovasti, ei siinä ole niinku Mm. muita vaihtoehtoja. Mikähän takia mulla huutaa nuo etujarrut. Nyt tullaankin sitten Oletteko tuossa Velhonkodolla koskaan käynyt? Ei olla käyty. Tää voisi käydä nykäisemässä Joo, juomaan ja munkkia. joo. Ajettiin ohi, kun me oltiin silloin. Joo, se on tässä vähän niin kuin lähellä, niin siinä Joo. ei tule käytyä. Että Joo. siellä käy enemmän kävelijöitä ja Niinpä. hiihtäjiä sitten toki, mutta taas huutaa noin etujarrut, kun otan tuon sisälle tuon fillarin, niin näin keväällä niin kissoilla on tämä merkkaamishalu, niin käy kusemassa jostain sitten tuon mun eturenkaan aina. Ai saakeli. Joo, niin sitten ei jarru mennä pitää hetkeen. Kusen katkuiset jarrutukset. Kyllä. Ehdottelin tässä, että käytäisiin Velhonkodalla. Joo, paljon siinä on. Se on tuossa ihan lähellä. No se siis melkein näkyisi, jos ei olisi puita. No niin, mennään Tähän on, olisiko 100 metriä? pitämään breikki. Joo.
Valehtelin 50. Joo. Sata jalkaa oli parempi Joo. lähempää. Joo. Aika kokonaisvaltaista on kyllä tää, että ei paljon muuta pysty ajattelemaan. Joo, Pysy pystyssä. Joo, tää on kyllä silleen, että saa niinku, jos stressiä on, niin se katoaa tai se vaihtuu erilaiseksi. Nimenomaan. ja muuttaa muotoa. Joo. Olisiko se sitä hyvää stressiä sitten? Kyllä. Aha, onpas täällä tiivis tunnelma. No, täällähän on väkeä.